Ajattelin kertoa tuosta Pelarus taikka LTZ:n kytkimen säädöstä. Näissä kaikissa ilmaehdytteisissä on sama perä kutakuinkin, niin pikkasen voi olla hytti tiellä, mutta muuten samanlainen. Eli kytkinpolkimen vapaa liike noin 35-55 milliä. Ja kytkinpoljin on täällä traktori oikeanpuoleisen kyljen takana. Kytkin säädetään täältä. Mutta täällä näkyy vaihteistosulkujen säätö. Eli vaihteen siirtäjät on lukittuna näissä malleissa silloin, kun kytkintä ei paineta. Eli vaihteen ei pitäisi mennä päälle ilman kytkintä. Sulut säädetään niin, että aina kun kytkin säädetään, niin otetaan täältä sulkujen niin kuin takapäästä tappi auki. Ja sitten pyöritellään tosta niin kauan, että toi tappi menee nätisti reikäänsä silloin, kun toi vipu, mihin se tappi menee, niin se on tuolla taka-asennus, niin kuin se nyt on. Jos sulkuja säätöjä ei tehdä, niin vaihteenvaihto voi mennä vaikeaksi.